Heipä hei ja tervetuloa kakkososaan tätä reissuraporttia. Olen Berliinin Südkreuz juna-asemalla ja kohta hyppään junaan nimeltään Hungaria, joka on itse asiassa yksi Euroopan pisimpään toimineista junalinjoista, tämmöisistä pitkänmatkan junalinjoista. Se aloitti matkustamisen Itäblokin aikana vuonna 1966 ja edelleen se operoi melkein identtisesti, mutta koska Itäblokki on mennyt, niin sillä on vähän pidempi reitti, se menee Hampuriin asti nykyisin. Eli mun täytyy oikeasti olla tarkana tällä, että mä hyppään oikeaan junaan ja en missaa sitä, koska melkein kaikki junat, mitä me ollaan kuljettu, niin on mennyt pääteasemalle, mutta mä en hyppää kyytiin enkä jää pois pääteasemalta täällä. Ja nyt mä olen myös reissussa yksin, niin mun täytyy olla oikeasti itsekin suhteellisen tarkkana. Joten, tosiaan, mulla ei ole ikkunapaikkaa, joten mä en tiedä ihan kuinka paljon mä saan matskua tuosta matkan varrelta. Koitan saada jonkun verran ja mä en tiedä kuinka täynnä se juna tulee olemaan, niin sekin vaikuttaa. Mutta tervetuloa mukaan. Ja mä pysähdyn tosiaan Brnoossa, Itä-Tsekeissä, viideksi päiväksi ja sitten mä jatkan matkaa Viiniin ja sieltä mä lennän Suomeen. Ja tämä toinen osa kattaa koko sen reissun Suomeen asti, joten tervetuloa kyytiin. Toivottavasti tämä kiinnostaa edes jotakin kuta, koska nyt on aamu ja minä teen sisältöä, vaikka on aamu ja mä olen erittäin huono olemaan aamu. Joten mennään. Seitsemän tuntia aikamoisessa junakyydissä. Meidän täytyy sanoa, että 12 tuntia pitkien taukojen kanssa on huomattavasti helpompi kuin 7 tuntia non-stop. Mutta nyt on Brno ja olen jo ratikassa. Ratikka on täynnä ihmisiä, joten ne viitin kuvailla sen pidempään. Mutta hei, Brno, siellä on joku hieno. Se on Eurooppa, siellä on heti hieno rakennus. Joskus käy sitten näin. Nyt on viikkoa myöhemmin. Mä olen edelleen Brnoossa.
Mun ei pitäisi olla enää Brnoossa, mun pitäisi olla visusti kotona. Olla ollut jo melkein viikon. Mutta tässä kävi niin, että mä sairastuin täällä Brnoossa ollessa. En mitenkään vakavasti siis vilustumisoireita. Mä vähän veikkaan, että se tuli siinä junassa. Se oli aika täysjuna se Berliini Brno-juna. Ja siellä oli aika huono ilmanvaihto ja kaikkea sellaista. Ja sitten kun mä tulin tänne, niin täällä oli yllättävän viileä. Niin sitten siinä kävi niin, että mä sain kunnon vilustumisoireet ja sitten mulla meni ton poskiontelotulehduksen puolelle. Ja poskiontelotulehduksessa on se huono puoli, silloin ei pare lentää ja mä oon tosiaan lentämässä takaisin. Niin mä vaan totesin, että ei maahan mitään, en ota sitä riskiä, että meen niin kun poskiontelovaivasena lentokoneeseen, koska jos tänne pääsee tulemaan niin kun kunnon paine ongelmat, niin siis no parhaimmassa tapauksessa se on pahinta kipua, mitä sä olet ikinä tuntenut. Huonoimmassa tapauksessa se tarkoittaa, että tärykalvolla räjähtää, ja mä olin silleen, että se ei ole sen arvosta, että mä otan sitä riskiä, koska mulla nyt on se, että mä oon täällä kavereiden luona, niin ne oli itse asiassa ihan jopa iloisia, että mä jäin tänne ylimääräiseksi ajaksi. Mutta joo, taloudellisesti tietysti tulee silti takkiin, koska meni lento ja oli halvempi ottaa uusi lento, kun koittaa siirtää Ryanairin lennot, koska se on Ryanairille, jos menee mitään pieleen tai sä haluat mitään ylimääräistä, niin se maksaa ihan helvetisti enemmän kuin kaikilla muilla, niin se oli vähän semmonen, että no se raha meni sitten siinä, mutta raha nyt ei oo maailmanloppuasia tässä kohtaa, että olennaista on, että pysyy terveenä ja pääsee ehjänä takaisin ja muuta, niin nyt on tosiaan maanantai, mun piti lähteä takaisin perjantaina ja nyt mun uusi yritys on keskiviikkona, mä luulen, että se onnistuu, koska mä tänään on alan olla ihan hyvässä kunnossa, mutta nyt täällä on kuuma, jopa paikalliset käyttää teepaitoja ja mä oon huomannut, että keski-eurooppalaiset, kun ne on tottunut kuumempaan keliin, niin esimerkiksi Berliinissä, kun mä olin niin kuin himattomassa meni ja olin silleen, että kun on kuuma, niin sikäläisillä oli vielä hupparit päällä ja jopa semmoset kevyet syystakit tai kevättakit. Mutta niin se on, kun tottuu erilaiseen. Nyt aurinko pahtaa ihan täysillä ja on ihan saatanan kuuma, joten no, Brno näkyy vähän taustalla, mutta mä alan olla sen verran hyvässä kunnossa, että mä tulin katselemaan vähän paikkoja. On sinänsä ollut vähän tyhmää olla ulkomailla ja sitten maata vaan sisällä ja pelata tietokonepelejä. Varsin koneella, jossa ei ole näytönohjainta. Muuten hyvä kone, mutta ei ole näytönohjainta. Niin on. No, mä oon pelannut Flycorea ja sitten mä innostuin pelaa uudestaan FTL Faceted Lightia ja sitten mä oon pelannut Atom Zombie Smasheria niin kuin kaikkea tällaista. Joten näin voi joskus käydä reissussa. On niin onnettomuudessa, että tosiaan yöpaikka on. Ei tullut siinä mielessä lisää takkiin. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että mun paluumatka on Finnairin kyydissä, joten mun testi siitä, että onko turvallista lentää takaisin, niin ei ole enää validi, koska mä tuunkin Finnairilla enkä laudalla. Mutta toisaalta samanmallinen kone, niin se simulaatio on siinä mielessä ihan samanlainen. Okei. Palaan asiaan sitten, kun ehkä pääsen vihdoin lähtemään. Alkaa olla vähän silleen, että kiva olla reissussa, mutta tälleen kipeänä jumissa ulkomailla, niin onhan tää vähän silleen henkisesti sepalusauki. Näin on päästy sairaus viivästyksistä ja muusta, ja minä olen Brnon rautatieasemalla. Seuraava pykälä on kohti Viiniä. Paikalla on myös kettu. Kettu on tuttu videoista, jos ei ollut muille tuttu. Kettu on muun muassa laskeutunut lentokoneella yllättävän hyvällä menestyksellä. Se oli kyllä vuosia sitten, mutta ehkä mä liikkaan siihen videoon, vaikka en mä kuitenkaan muista. Ihan sama. No, mutta joo. Eli seuraavaksi Regiojet-juna
Viiniin mä en yhtään tiedä siitä junasta yhtään mitään, mutta Reykjavik on joku monikansallinen keskieurooppalainen härpäke, joka menee vähän joka paikalla. Toivotaan, että se on mukava juna, mutta toisaalta matka kestää vain 1,5 tuntia, että sille ei ihan sama. Sinänsä niin kun on niin paljon jumissa Suomessa, siellä Suomenlahden ja niiden takana, niin on jotenkin ihan friikkiä, että voi mennä semmoisen Helsinki-Tampereen välin ja sit on ulkomailla. Mutta junaan! Mulla on ikkunapaikkakin. Itävallan puolelle. Juna on mukava, maisemat on hienoja, penkit on muhkeat ja luksukselliset ja mulla ei ole vieruskaveria, joten mikä tässä valittamista, lyhyt matka, mutta menee vielä nopeammin, kun on näin mukavat puitteet. Sitten saavuimme Viiniin. Mä en ole koskaan ollut. Eipä siinä en mä ollut missään muuallakaan, paitsi Köpiksessä ja Tukholmassa tämän reissun aikana muutenkaan näistä paikoista, missä mä oon ollut. Tuo on aika hienoa. Siellä taitaa oikeasti mennä sisälle jotain vettä. Mutta mulla on 4 tuntia ennen kuin mun täytyy lähteä lentokentälle, joten mennään katsomaan Viiniä. Viinihän on viinikaupunki. En minä tiedä, mutta nyt mulla on 4 tuntia aikaa ihailla Viiniä. Tällaista täällä Euroopassa on. Menee minne tahansa, niin siellä on aina joku kirkko. Mä oon selkeästikin Viinin tuomiokirkkopaikalla, koska täällä on kauheasti vaan turisteja, jotka ottaa kuvia. No, mä olen ehkä kaikkein turistein, koska mä otan 30 kuvaa sekunnissa tästä kohtaa. Mutta unohdin sanoa sen, että joo, tuo matka Brnosta Viiniin, se meni tosi nopeasti. Siis tuntuu, että sen jälkeen, kun nämä mun junamatkat on ollut semmoista 5 tunnista 7,5 tuntiin, no okei, 4,5 tunnista 7,5 tuntiin, niin toi tommonen 1 tunti 27 minuuttia, vaikkakin se oli myöhässä, eli siinä meni vähän päälle 1,5 tuntia, niin en mä niinku ehtinyt edes asettua siihen junaan silleen kunnolla. Mut kaikkein jännittävintä oli, että niinku Brnoon päässä, kun siellä oli lähtevien se kylttiluettelo, niin se on
Se on tota... Siinä ei ollut lähtöpaikkatietoja ennen kuin niinku 4 minuuttia ennen kuin se juna tuli, mikä oli... Onneksi oli niinku... Kettu oli paikalla, koska Kettu tunsi sen systeemin. Mä olisin ollut ihan järjettömän stressaantunut. Ja sit kun siellä oli vielä silleen, että niinku... siellä oli raiteet, mutta sitten raiteilla oli vielä useampi niin kuin laituri. Eli se juna lähti laiturilta 1, laiturilta 3, mikä oli silleen, niin kuin, että mikä näistä tarkoittaa laituria, mikä näistä tarkoittaa, tarkoittaa junaa, mikä näistä tarkoittaa raidetta. Se oli, onneksi oli tosiaan, muuten mä olisin ollut tosi stressaantunut siellä, mutta se meni oikein mukavasti. Ja junamatka tänne oli tosiaan oikein leppoisa ja nyt mulla on vielä muutama tunti täällä. Mä oon ihan vaan käveleskellyt. Täällä on kyllä todella, huomaa, että niinku talot on historiallisia ja tää on vähän semmonen niinku alennussaksa. Tuntuu, että on niin kuin melkein jo kotimaassa, kun Saksaa mä jonkun verran osaan. Sekin on niin oma kielensä ja oma kulttuurinsa, että se on niin kuin, vaikka siinä on paljon samanhenkisyyttä Suomenkin kanssa niin kuin kulttuurissa, niin silti jotenkin se tuntuu paljon vieraammalta paikalta. Nyt täällä puhutaan saksaa, mikä on mulle sellainen niin kuin semituttu kieli. Ja täällä on tutun näköiset kaupat ja silleen, melkein kun olisi tullut takaisin Berliiniin, niin se tuntuu jo huomattavasti kotosammalta. Mutta minä jatkan käppäilyä ja saksalaiset ja nämä tämmöiset tykkää kauheasti tämmöisistä maustetuista maitojuomista. Tämä on banaaninmakusta, ei mitenkään kauhean ihmeellistä, mutta menee ruoan puutteessa. Mä en ollut syönyt tänään vielä mitään ja kello on, mitä? Kello on 1:30. Taustalla on Wienin juna-asema. Nyt on vuorossa tämän reissun toisiksi viimeinen junamatka. Sitä viimeistä junamatkaa mä en raportoi, koska se on I-juna tai P-juna. Luultavasti I-juna Helsingin lentoasemalta keskustaan. Ja se ei ole enää niin jännittävää ja ihmeellistä. Mutta täältä lähden vielä yhdellä junalla kohti lentoasemaa. Se kestää kokonaista 17 minuuttia. Ja mä aluksi ajattelin, että mun täytyy miettiä tai selvittää, että millaisen lipun mä tarviin sinne. Mutta sitten mä tuli mieleen ja satoin katsomaan, niin se mun Interrail-lippu kelpaa niissäkin junissa, joten ei tarvikaan maksaa enää mitään ylimääräistä. Joten seuraavaksi kohti lentoasemaa. Ollaan enemmän mun osaamisalueella, mitä tulee matkustusmuotoihin, vaikka mä en tykkääkään lentämisestä, mutta Vienna Szechuat on täällä ja lennetään tosiaan Finnairilla laudan sijaan, koska mä otin semmosen joustavan lähdön ihan siltä varalta, että jos mä olisin joutunut viivyttelemään vielä pidemmäksi aikaa, mutta tällä hetkellä näyttää, että ei ja lentoon on vielä 2,5 tuntia aikaa. Mä tulin hyvissä ajoin, koska mulle tuli Wienissä ihan järjetön hiki, mutta myös sen takia, että voi lepäillä rauhassa ennen lentoa. Mutta lentokone. Se on, kuulkaas, tämä lentokonebongarin elämä helppoa. Tuolla on yksi. Ja siinä vieressä on toinen. Niin. Tuolta pilkistää vielä yksi. Wow. Siinä on taas semmonen. Ja tuolla on toinen. Tämän mä osaan tunnistaa erittäin hyvin. Mä en tarvi siihen mitään apuja. Se on Airbus 220-300.
Ja sitten taas Raineri, mä en tarvii tunnistusapua, koska ne operoi pelkästään 7.3. Ja musta toi näyttää, että se on ihan perus 800. Onkohan näilläkin se sama better pushback-tyyppi? Mä ajattelin, että mä olisin kertonut kaiken tosta koneesta ja siitä, että mistä se tulee ja mitä se tekee. No okei, se tulee Suomesta, mutta niin kuin kuinkakaan se on ollut käytössä ja muuta, mutta mä en... Tää on niin kuin paras näkymä sinne, mikä mulla on, ja sekään ei ole kauhean hyvä, niin mä en näe sen purchase-numeroa, niin mä en voi kertoa siitä mitään, mutta tolla kohta mennään. Että onko se oikeasti realistista, että on jollakinlaista pilviharsoa ihan niin kuin tämmöisillä kruisailukorkeuksilla asti ja että sinne niin kuin saattaa loppua ja alkaa ihan vaan hyvinkin äkillisesti, niin kyllä, näkyyhän se on realistista. Hyvä explain. Right, ja sitten mennään. Se näytti yksikin vähän spoileria, ja mä luulen, että mä oon aika varma, että me ollaan Flaps 2 tässä kohtaa, ja mentiin ohi itse asiassa yhteen suuntaan, niin mä näin, että ne laskeutui 2 leftiä. Ne lähti 2 leftiä, mikä on harvinaisempaa, mutta mä luulen, että se tarkoittaa pakostakin sitä, että ne myös laskeutuu 2 leftille, koska mä en usko, että ne käyttäisi 15 silloin, kun silloin kun niillä on 2 left lähtönäkin. Mä muistan, onko tässä joku, että 2 right ei ole ollenkaan käytössä tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa on aika varma, että sinne tullaan. Mä näen paremmin ton siiven kuin te. Nyt lähti noi laskutelineet. Finaalissa ollaan. Ja nyt lähti flapsit. Joko 3 tai full. Veikkaan, että meni saman tien fullille. Ja terveisiä vaan kaikille, jotka asuu tuolla laskeutumispolun varrella. Täällä on koira.
ihmettelin aluksi, kun se piti aika, se piti jääntä vasta kun oltiin jo ihan just ennen nousua. Siis ei ollut pitänyt mitään ääntä sitä ennen, niin mä ihmettelin, mikä ihmeen laite pitää tuommoista ääntä. Puut on aika lähellä, mikä tarkoittaa, että toivottavasti kiitoratakin on lähellä. Ihan varmasti on. Eiköhän myö ILS toi tehdä. Tai en mä tiedä, saattaa ne tulla visuaalinakin, mutta kyllä me tultiin. Paha sanoa. Mut kyllä mä luulen, että mun käsitääkseni Suomessa käytetään ILS:ää paljon varsin. Noilla, jotka asuu tuolla maatilalla, niin niillä kyllä, ja näissä taloissa, niin niillä kyllä piisaa liikennemöykkää. Ja sitten ollaan aidatulla alueella. Se oli yksi parhaita laskeutumisia, millä mä oon ikinä ollut. Laitolmasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyön merkkivalon. Ja olen varovainen avatessani pakkatavaravyöjä, ettei tavaroita putoa. Voit nyt ottaa lentotilan pois päältä. Ja haluan muistuttaa, että tultiimme 15. koneen ulkopuolella. Wow! Finnairin ja One World Alliancen puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tänään. Kiitoksia ja tervetuloa pian uudelleen ja oikein hyvää. Mä ajattelin, että ei ne varmaan risteävää liikennettä halua siihen, mutta ei näin mä haittaa. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. Sitten vaan takseen. Ja siinä oli se. 16 päivää. 6 eri maata, jos Suomi lasketaan. 5 eri kieltä. 1 sairastuminen. 3.14 piitä. Olihan reissu, mutta ja ihan siistikin, mutta ei kyllä joka kerta tämmöstä. Kävi vielä tässä väsypäissä, niin mä lähdin ihan väärään suuntaan ja mä menisin mennä passintarkastuksesta läpi. Ja mä olin silleen, että ei täältä tarvi missäänkään passintarkastukseen mennä. Mutta ehkä siinä nyt on jotain, koska siinä näkyy, että exit. Mutta se oli vaan niin kuin ulkomailta tuleville. Joten sain sitten hämmentyneen rajavirkailijan kommentit vielä loppuun. Mutta seuraava etappi on I-juna keskustaan, siitä metrolla ja bussilla kotiin. Tämä oli kyllä kokemus, ei ehkä ihan joka päivä. Ei ehkä edes ihan joka vuosi, koska oli tämä kyllä aika rankkaakin, mutta oli se siistiä. Joten toivottavasti nämä oli ihan hauskoja nämä videot ja nyt sitten untapalloon.